Tässä on ensimmäinen kuva siitä, mitä nyt keramiikan teossa tarvitaan. Vähimmillään savea ja muutama muovailutikku. Sitten tietenkin, että savesta syntyisi keramiikkaa, niin tarvitaan uuni. Eli uuni on keramikolle se semmoinen hyvin tärkeä ja kallisarvoinen. Keramiikan teko on hyvin monivaiheinen prosessi. Se on hidas ja kärsivällisyyttä vaativa prosessi ja siihen pitää valmistautua huolella, jotta lopputulos olisi onnistunut. Mua on erittäin paljon innoittanut asia ja se oli tämmöinen reissu Bolognaan, Italiaan. Siellä oli ekvadorilaisen keramiikan näyttely. Ja nämä pienet eläin- ja ihmisaiheiset veistokset, joissa oli paljon huumoria, niin antoi uskoa tehdä sellaista, mitä mä itse halusin. Sitten ollaan vähän 70-luvulla. Vuonna 1975 mä olin töissä Potviaporissa Suomenlinnassa. Ja siellä kun ei ollut mitään mukavuuksia, siellä oli muun muassa ulkohuussi ja niin poispäin, ei ollut mitään keittomahdollisuuksia, niin me potviaporilaiset kävimme syömässä telakan ruokalassa. Ja siellä mä tutustuin näihin telakan työntekijöihin. Siinä alhaalla nähdään Eino ja Tossu. Tossu on hänen moponsa. Ja sitten siinä on Sylvi, joka paistaa päivän pannua siellä ruokalassa. Vuoden 1975 jälkeen mulla ei ollut muita työkavereita tosiaankaan kuin tämä karvanen otus tuolla ylhäällä vasemmalla. Tämmöinen ehdottoman lojaali hiljainen personal trainer. Sitten tämä mun personal trainer tutustutti mut muihin tämmöisiin karvasiin nelijalkaisiin otuksiin ja heidän isäntiinsä ja emäntiinsä. Ja siitä koitui sitten tämmöinen koiramuotokuvien sarja. Ja hauskaa oli, kun tällä tavalla sain tutustua erääseen oopperalaulajaan ja hänen kahteen mustaan koiraansa. Toinen oli nimeltä Don Carlo, toinen Chang, ja tein niistä sitten muotokuvat. Sitten siinä on pari naapurin koiraa, jotka on nyt nykyään Disan-museossa. Nämä luonnonmuodot on aina kulkenut mulla tässä mukana, että tässä on tämmöinen muddy water, mutavettä, ja sitä tehdessä meillä soi vielä siinä vaiheessa blues. Se on oikeastaan saanut nimensä Leroy Carrin kappaleesta Muddy Water. Nämä urat oli mun mielestä hyvin samanoloisia kuin urat vinyylin pinnalla. Mä tein näyttelyn Loppuun palaneet Kluvin galleria 95. Nämä kuperakuoriset on maakonnia ja lituskammat on sitten merikonnia. Ja tutustuessani näihin konniin, niin totesin, että se konnien maailma on aivan valtavan monenlainen. Mä en koskaan aiemmin tajunnutkaan, miten monenlaisia konnia maailmassa on. Valitettavasti tämäkin otus alkaa olla uhanalainen. Vähän samaan tapaan kuin käsityöläinen nykymaailmassa tahtoo jäädä tämän kaiken kiireen jalkoihin. Mä kutsun tätä tapaa tehdä fossiloinniksi. Mä otan jonkun vanhan esineen, muovailen sen, ikään kuin paketoin sen ja pääsen siitä sillä tavallaan eroon. Huopahattu 50-60-luvulta, isän ylioppilaslakki vuodelta 1939, solmio, joka kiristi kaulaa, laiha lompakko ja opetusfilmi Puu syntyy siemenestä ja sitten vielä Tuntematon sotilas. Nuo isot tohvelit tuossa on ihan sitä varten, että monet miehet kiintyy vanhoihin vaatteisiinsa. Koska mun harrastuksena on lintujen ruokkiminen, niin on tullut tarkasteltua näitä auringonkukan siemeniä vähän tarkemmin. Ja mikä mielenkiintoista, niin nekin on kaikki yksilöitä. Niissä on pikkusen eri variaatioita tuossa muodossa ja sitten raidat asettuu aina vähän eri tavoin. Sitten tämä männyn-siemen poiki mulle projektin Käpylässä. Siellä Käpylän ruotsinkielinen ala-aste
remontoitiin ja siihen tuli uusi lisäsiipi. Ja sinne mä tein semmoisen seinäteoksen, jossa mä ajattelin tätä koulua isona käpynä, josta nämä lapset sinkoutuvat maailmalle. Yhdelläkin siivellä voi lentää. Sitten lapsuus on hyvin tärkeä vaihe ihmisen elämässä, eikä lapsen esineet ole yhtään sen vähäpätöisempiä kuin aikuistenkaan. Eli tässä mä oon ikuistanut omaan lapsuuteeni liittyvää esineistöä ja vähän muidenkin. Siinä on päiväkirja, jossa kerrotaan ammatinvalinta-asioista. Ja sitten tämmöinen värssykirja, Kalleen kultajyvä, Ompi hyvä sydän, Merja, 1960. Sitten vähän pehmoeläimiä, omia ja vähän muidenkin. Sitten tämä fossilointi on jatkunut ihan tiedän nyt kuinka kauan jatkuukaan, mutta mulla on ollut aina tapana pitää tämmöistä taskualmanakkaa mukanani ja niitä on sitten kertynyt nurkkiin aika pinoja, kun näitä on tutkinut, niin on ymmärtänyt, jos ei nyt sit muuten ole tätä tajunnut, että aika kuluu ja asiat unohtuu. Ja tämä unohtaminen nimenomaan on tullut yhä tärkeämmäksi. On hauska selata tämmöistä muistikirjaa ja tajuta, että yhtäkkiä joku nimi, paikan nimi, Albenga, ei sano yhtään mitään. Tosiaan viime kesänä Potviapori täytti 40 vuotta ja me Potviaporin naiset päätimme kerrankin oikein leipoa savesta. Teimme Karjalan piirakoita, kakkuja ja pullia. Omien näyttelyiden kutsukortteja ihan sen takia, että mun tapani tehdä yhdeltä monelle on ollut nimenomaan omien näyttelyiden kautta. Omia näyttelyitä ja sitten jotain yhteisnäyttelyihin osallistumisia. Se on ollut mun työtapani koko ajan. Uunin kita on aamollaan. Olisiko jotain hyviä ideoita?